No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Veikka, mun työkaveri ja ennen kaikkea hyvä ystävä, on lähdössä armeijaan vuoden alussa. Ja mä muistan itse, kun mä menin armeijaan, se oli tosi jännä paikka, kun ei oikein tiennyt, mitä siellä tulee tapahtumaan. Niin, me päätettiin järjestää Veikalle aito ensimmäinen armeijapäivä, tai ainakin mitä mä itse sen muistan. Et sitten se tietää, että mitä on luvassa. Ei siinä, mennään toimistolle ja yllätetään Veikka. Mitä tää juttu nyt on? Mene vaan eteenpäin. Meillä kuin leirikoulu. Tervetuloa armeijan palvelukseen, Veikka Markkanen. Älä viitti. Ei, siinä on mun nimi. Kyllä. Alokas Markkanen. Oi, oi, oi. Tästä tulee pitkät kuvaukset. Eli nyt kun mä niin kun tämän vuorokauden vietän, niin mä tiedän mitä on tulossa vai? Tää niin kun tiivistää sen puoli vuotta armeijassa käyntiä. Selvä juttu. Tässä on meidän sängyt. Mä oon tosiaan toinen alokas tässä näin. Ai, ei tarvi yksi olla. Tää on kiva. Kato, täällä on nää intin lamput. Onko se juttu, että siitä kuuluu tommonen särinä? Mä en saanut koskaan unta intis, jos kuuluu tommonen ääni, niin se on vaan... Loppu. Joo, sit varmaan odotellaan, että päivä lähtee käyntiin. Joo, tapahtuuko täällä niinku sit jotain? Onko tää vaan sit niinku, että täällä hengät? Jäkin oikealle puolelle järjesty! Jäki, joku jätkäsaari, mikä? En mä, toi on varmaan toi penkki. Suoritamme nimenhuudon aakkosjärjestyksen mukaisesti. Back! Paikalla. Markkanen! Paikalla. Asento! Joo, tyyteen. Kantapäät, joo. Oletteko te tietoisia armeijan etikettisäännöistä? En ole, herra. Mestari, herra. Mikä oli? Herra. Mikä mestari? Kersanttiluutta. Mikä? Oletteko te lukeneet ylpalvoa? Mitä palvoa? Pulisonkien yläraja ei saa ulottua korvakäytävän alarajan yläpuolelle. Parturiin! Parturi? Herra yli mestari, missä parturi sijaitsee? Puhuttelu, esittely, asia. Oistaako arvotus? Puhuttelu, eli arvomerkki, esittely, kuka olet, asia, asia. Herra majurikersantti, alokas Markkanen, saako puhutella? Kyssäri. Missä tämä salonki sijaitsee? Se selviää vielä päivän mittaan. Mutta jos minun nyt pitää mennä sinne? Hei, nyt ei mennä minnekään parturiin ilman minun lupaa. On luvassa uusien protokollien haltuunottoa. Täällä ei ole äiti pesemässä pyykkiä. Kun minä puhun, korvat räjähtää hörölle. Kun minä astun tupaan, asento räjähtää paikalleen. Ja kun te käytte vessassa, niin uloste räjähtää pönttöön. Siinäpä ne. Seuraavaksi suoritamme erittäin vaativan operaation. Tätä varten tarvitsette kaapistanne M05 maastopuvun, puette sen yllenne, ja kun minä tulen 5 minuutin päästä tästä ovesta sisään, tupa räjähtää asentoon ja siirrymme seuraavaan tehtävään. Lepo, toimikaa! 5 minuuttia, nopee. Noni, täällä on vähän kampet hei. Mikä se oli? Ei täällä on varmaan muita kuin tää. Niin, M05, varuste. Siitä. Ah niin se. Juova pulla, ei että. Oi joo. Tähän kuuluu sit semmonen juttu, että tätä ei kertaakaan pestä. Onks se niinku, siis se on se juttu vai? Joo. Sit on kisa, et kelhaisee pahimmalta sitten. Palvelun jälkeen. Hyvältä näyttää. Jaa ihme äijä toi. Mikä se nyt oli, kersantti jumala? Joo, ne on vähän aina tollasia noi päälliköt, et. Okei. Okay. Hakee vähän semmoista yliotetta. Ja siinä oli vähän semmonen fiilis, joo. Hei! Te. Onko teillä karvalakki päässä? Karvalakkia ei laiteta pään kuin ulko-olosuhteissa. Ja sielläkin korvaläpät ei laske, ei vaikka korvat tippu. Onko ymmärretty? Kyllä on, herra alijumala. Alokas te, teidän palvelustakkinne on aivan miten sattu. Onko teillä syntymäpäivät, kun täällä nännit tällään näpyttää? Ei ole, herra. Lokakuussa. 23. Te olette minulle vain numero. Te olette minulle vain numero. Minulle te olette vain numero.
särmätään. Siin menee. Oli minulla asiaakin. Jokaisella taistelijalla on oma henkilökohtainen päiväpeitti. Seuraavaksi valmistamme siitä pinkan. Seuraa esimerkki suoritus. Kato nyt tarkkaan, tää on vaikea. Olen tarttunut pinkasta vasemmasta sekä oikeasta sektorista kiinni. Teillä on 2 minuuttia aikaa. Toimikaa! Okei. Se tuli niin nopea, että mä en ole ihan varma, että miten se nyt oikein meni. Kerkeit sä nähdä, kun sä siis teki se esimerkki pinka. Mun se jäi vähän epäselväksi. No sama. Mä luin netistä, että pinkkaa ei tarvi enää tehdä nykyään. Mikä juttu? Älä usko internettiin, se voi kuka tahansa puhua mitä tahansa. Siis tiedätkö minkälainen siis pinkka on? Ei mitään tietoa. Se pitää mennä niinku näin ja sitten näin. Mä teen tämmösen nopea versio. Eli se pitää niinku näin olla. Hei, tähän melkein niinku valmis. Wow. Tossa ei saa olla pienintäkään reikää. Okei. Se on pinkka. Come on, ei toi oo pinkka. No ei, miten? Eihän se niinku, se oli ihan samannäköinen kuin sulla. Me ei päästä koskaan lomille, jos toi näyttää tolta. Eihän näillä ole pinkan kanssa mitään tekemistä. Sanoin samaa, herra luutnantti. Tämä on riman alitus. Särmätään! Särmätään! Korjauksiin aikaa 2 minuuttia. Toimikaa! Ai me sekopäätö jäi. Nyt sä suutut itse. Ei mulla edelleenkään mitään. No taittele tälle. Okei, okay. Mitä sä teit? Ihan vaan taittelit, että sit tulee tämmönen pötkylä. Okei. Okay. Eiks tää oo hyvä? Joo, hyvä. Ja sitten suoritetaan se itse taikatemppu. Eli käännetään vaikka näin päin, isketään tosta ja tosta. Noin. Ui vitsi, näyttää hyvältä. Hyvän näköinen. Okei, okay. Onks nyt valmis? Sitten se pitää varovaisesti nostaa tuohon tuolille. Se mitään väliä, mitä se näyttää takaa. Pitää näyttää edestä kivalta. Kato, nyt siinä on just se reikä. Okei, okay. Onks se reikä paha? Se on reikä, on kaikista pahin. Okei. Okay. Siis kaikki menee pieleen, jos siinä on reikä. Nyt on hyvä. Okei. Okay. Ekan päivän pääsee aina vähän helpommin. Ei siinä, otetaanko easy? No, pistänkö pitkälleen? Onhan tässä nyt jo rehkitty, herranjumala. No niin. Ei tää nyt niin paha tää intti on, mitä jengi puhuu. Joo, 90% siitä on odottamista ja 10% tota pinkan tekemistä. Kyllä siinä puolessa vuodessa oppii se aika hyvin. Ylös! En tarvii huutaa niinku armeijassa. Täällä levätään silloin, kun se on ansaittua! Tehtävä hyväksytty. Come on! Yes, hey! Ei juhlita. Juhlitaan ainoastaan itsenäisyyspäivänä. Ja naama on kivestä. Ei naureta. Seuraavaksi siirrymme ulkoilemaan. Ja jos minä vielä kerran näen teet täällä nukkumassa, niin... Täällä ei ole nukkuma teille asiaa! Toimikaa. Sit ulos. Joukkue! Sano! Kuten näette, olemme saapuneet varuskunnan urheilualueelle. Ei kyllä näytä siltä. Mikäli olette lukujärjestystä seuranneet, tälle päivälle on merkattu Cooperin juoksutesti. Herranjumala. Mitä? Täälläkö meidän pitäisi juosta? Tää sataa lunta! Nillittäminen tapahtuu korposta! Täällä sataa lunta! Voi herran jesta sentään! Eipä sitä kuule talvisodassakaan mitään aura-autoja ollut.
Ja jotta pientä porkkanaa tähän saataisiin, nopeimmalle taistelijalle on luvassa kuntoisuusloma. Oppaa päivä. Joo, tää on niinku kisa. Tämä on parasta, mitä ihminen voi housut jalassa tehdä. Tästä nyt voidaan katsoa, rata kulkee täällä 360 askelta. Ja kuten näemme, rataa pitkin kun juostaan ja saavumme viimeiselle kaarteelle, niin otetaan siihen vielä tuommoinen pikku korppoasento. Mitä? Mä selitän. Mulla nyt meni ihan pakka sekaisin, kun me vaihdettiin suunnitelmaa. Siitä maaliviivalle riviin järjesty. Missä on maaliviiva? Mistä mahdollisesti lähdetään juoksemaan? Teillä on 12 minuuttia aikaa pinkoa niin paljon kuin kintuista ikinä lähtee. Ja kolmanteen. Oliko se jo? Oli varmaan. Mihin? Äijä sai sisäkaare. Mihin me juostaa? Pitäis käydä kohta vessassa. Pelaa nyt vähän, mä tarvin sen lomaa enemmän kuin sinä. Niinku polveen saakka tätä lunta. Aattelin tuossa sotkussa käydä kohta, että oli tänään tuoreita munkkeja siellä, niin puolella hinnalla. Tää on kyllä jonkin sortin imputus, mä sanon. Liitää, herra majuri, lytynantti! Tää on ihan kuin hidastettua elokuvaa kattois tässä näin. Ei, ja siellä on pysähdytty jo, herran jesta sentään. Pikku tauko. Hei, herra piilasi. Hei! Ei perhana, mä en tällaista kattele. Se tulee tänne. Ei, nyt siellä on miehet näköjään mennyt niin sanotusti maahan asemiin ja mennään katsomassa, että onko siellä nyt korpossa, mitä siellä oikein tapahtuu. Ei tää kyllä, tää juoksutestiin tällainen. Juostaa. Hei! Ei se saa mitään kiinni mitenkään. Ei niin. Onko se kasarmialueen raja tässä? Taitaa olla. Ei, mä oon vapaa mies, jos mä menen tossa. Siitä oli vaan. Hei! Takaisin sieltä! Ei herran jesta siellä nyt. Pojat karkas ihan täältä liikunta-alueelta. Nyt tästä ei nyt selvitä puhumalla. Mä niskasalun, ei. Mä en enää näe niitä missään. Joukkue, esiin! Paljastu! Ei pojat, ei tää tällä tavalla vetele. Paikalla. Hei pojat. Tää ei oo mikään riemuloma Karibialla. Herra kapteeni! Mitä tapahtuu? Mulla on selitys. Mikä on selitys? Alkas Markkanen liukastui ja tulin perässä apuun. Ja katso se, kuten... Jos tulee ongelma tilanteessa, mennään korppuun ja nostetaan käsi pystyyn. Juokse! Kyllä, herra majuri. Askel, liitää! Mitä nopeammin, sitä nopeammin! Muistaako pojat, mitkä on 3 sotilaan peruspilaria? 3 sotilaan peruspilaria. Sieltä löytyy ryhti, sieltä löytyy tahti ja sieltä löytyy puhti. Mikä herra on? 3 on. Pojat, kun minä sanon 3, te häivytte minun silmistäni. Käännös 180 astetta toiseen suuntaan päin. Taakse, poistu! Hei! Nyt oli kyllä vähän oudon näköistä toimintaa. Eikö se ollut taakse, kun me oltiin käännetty? No niin, taisi ollakin. Perhana. Vasen! Ja käännös vasempaan päin! Hyvät herrat, on maastolounaan aika. Minulla on teille trangiat, joiden avulla lämmitätte itsellenne hernekeittoa. Haluaisin vielä muistuttaa, että ruokailu on suoritus, eikä nautinto. Toimikaa! Jaha, okei, no niin. Laitetaan nyt joku semmonen, niin kuin, tehdään semmonen pieni... Joo, ja tämmönen. Mikä se oli se triangeli, millä se lämmitetään? Joo, tää näyttää tutulta. Tuttu tuote.
On, on. Tää on tää tosi kätsy ja nopee. Mistä se marjamehusti? Ai että, nää hetket oli kyllä parhaita Intissä. Me oltiin poikeenkaan mettässä ja vähän... Niin oli. Syötiin mitä firma tarjos. Perinteistä hernekeittoa. Mut nyt on vähän oikeesti kiire, jos me halutaan syödä vielä ennen kuin lähdetään kasarmille. Ai. Hetkonen. Miks tässä on näin monta osaa? Ei, terve! Monen ruokalajin illallisen saattelit tehdä. Onko täällä joku ohjekirja jäänyt? Jees. Aseta tuulen suojan alaosa tasaiselle alustalle. Mikä on tuulen suoja? Tässä nyt ihan herkistyy. Hernekeittoa ja pakkassää ja pojat laittaa siinä trangia tulille. Sittyykö se oikeesti? Herranjestas. Jännittääkö tää tuleva palvelus? No ei, totta kai se pikkusen niin kuin kaikki uudet asiat aina vähän jännittää, mutta ei kyllä mä ihan hyvillä fiiliksillä menen vähän fiilistelemään ja palvelemaan. Se on ainoa oikea asenne. Puolesta vuodesta vuoteen se on elämän oudointa aikaa, kun yhtäkkiä joku määrää se on jatkuvasti ja aina on kiire ottavaa ja kaikkea, mutta on se kyllä aika unohtumaton kokemus. Varmasti. Kyllä mä oon miettinyt, kun toi jalosta ja hernekeitto, se on niin semmoista jauhovelliähän se on nykyään. Että onko proteiinia enää siinä grammaakaan? Ei välttämättä. Pysytellään lämpimänä. Herra välikenraali, pystytkö pitämään pienen lämpöjumpan? Sitten lähtee. Tulee lämmin kuva. Siitä otetaan semmoista, tavallaan semmoista, niin kuin otetaan se ampuma-asento paikalleen ja lähtee siitä niin lonkasta lähtee voima. Sitten mä otan pari ampuma-asentoa nyt maaten tästä näin. Se on nopea liike. No kutakuinkin nappaa sinne, nappaa ja maha sinne maan tasalle. Ei paita sisään lunta. Ei avaudutta. Väinö Linnan tuntematon sotilas, se on kyllä Juman kautta se on hyvä leffa. Hyvä. Kumpi on parempi? Uusi vai vanha tuntematon sotilas? On se uusikin leffa, niin oikein passeli filmi, että siinä on Paula Vesala ja minähän olen oikeastaan niin Paula Vesalan kova fani. Jäähallikeikalla oltiin tuossa justiin porukalla ja pikkujoulumerkeissä. No, eikö sitä ole vatsat täynnä? Lähetäänkö me kasarmille? Lähetä. Kassulle, mars! Se taitaa olla oppitunti. Vähän vaikuttaa siltä. Kuten tiedämme, joukkueen menestys on kiinni kurista. Kuri vaatii yhteisiä pelisääntöjä. Nyt käymme läpi välttämätöntä kommunikaatiosanastoa. Kyseessä on siis armeija visa. Ensimmäisen dian pariin. Mikä on nakkipiilo? Onko se piiloutuminen ikävältä tehtävältä? Onko se Lidlin paistopiste tuote vai onko se leiriteltaan unohdettu makupussi? Voitte vastata. Sieltä voi aloittaa ensimmäinen. A. A. No ei oo. Mitäs sanoo toinen noheva kaveri? B. Lidlin paistopiste tuote. Lukitsetko vastauksen? Nakkipiilo, Lidlin paistopiste, tuote. Lukitsen, herra Ali Tersantti. Se on väärä vastaus. Sanoin. Lomat peruttu. Onko se loma peruttu? Se on tuo loma peruttu. Katso taas oikea vastaus. Ja sieltä! No sehän oli A. Mennään seuraavan kysymyksen pariin. Ketkä on armeijan kovimpia tyyppejä? Ovatko ne A.
tiedustelijat, B, combat-kamera, kuvaajat, vaiko C, hävittäjä, lentäjät? Mitä nopeammin, sitä nopeammin. Mitä mä oon kuullut, niin noi combat-kamera-heijät, ne vaan niinku jossain pakettiautos lämmittelee suurimman osa ajasta. C, hävittäjä, lentäjät. A, tiedustelijat. Katsotaan oikea vastaus. B, combat-kamera, kuvaajat. Mitä ihmettä? Siellä oli molemmilla väärä vastaus. Mennään seuraavan kysymyksen pariin. Kuka vai mikä on Esa-Pekka? Onko hän A, esitutkintaa ja poistumiskieltoa, B, palvelustoverini vuosikurssilta 86, vaiko C, euroshopperia juova alokas? Esa-Pekka on kyllä aika semmonen boomer-nimi. Niin on. Ei kuiskutella. A, esitutkinta ja poistumiskielto. Vastaus A. Ja sieltä. Helppo. Mennään seuraavan kysymyksen pari. Mikä on YL-palvo? Onko se yleinen palvelusohje, sääntö? Onko se B, ylipitkä Jumalan palvelus? Vai onko se C, ylikypsä palvikinkku? Markkanen. Vaihtoehto C, ylikypsä palvikinkku. Samalla mennään. Sehän on yleinen palvelusohje, sääntö. Oletteko te lukeneet YL-palvoa? Vähemmän viime aikoina. Viime aikoina, onko äänikirjana saatavina? YL-palvo luetaan heti aapisen jälkeen. Herättäkää minut tästä painajaisesta. Mikä on SIPA? Onko se siviilipalvelus? Onko se Siilinjärven pallo? Vai onko se siivouspalvelu? Onko oljenkorsia käytettävänä? No ei ole oljenkorsia täällä. Mä oon niin varma. Ootko? Mä oon varma. Back. Siilinjärven pallo. Markkanen. C. Siivouspalvelu. Jännitys tiivistyy. Isojen panosten peli. Kyllä, kyllä. Siivouspalvelu. Hyvä, Markkanen. Kiitos, kenraali. Voinkin todeta oppitunnin päättyneeksi. Kehityskohtia vielä on. Seuraavaksi vuorossa onkin se viimeinen koetos, jota varten ulos kolmiriviin järjestys. Alokas Markkanen. Paikalla. Satukko muistamaan, missä videossa olit ensimmäistä kertaa kuvaamassa? Kyllä muistan. Mitäs se oikein sisälsi? Se sisälsi paintballia. Sinne me ollaan kuule tällä hetkellä suuntaamassa. Ai että. No niin, hyvät herrat. Olemme saapuneet harjoituspäivän viimeiselle etappille. Oletteko te pelanneet aikaisemmin värikuulapeliä? Call of Duty. Sellaista on tietokoneella. Ja nyt ei puhuta mistään petankista. Sitten pari käytännön asiaa. Tämä ei ole mikään lelu. Sitä käsitellään aina kuten se olisi. Varmistamaton ja ladattu. Ihan sanasta sanaa. Mistä sä oot oikein opetellut nää lainit? Piipun edessä on varmistussukka. Se poistetaan vasta kun siirrymme ampumaradalle. Aivan kuten vaimonkin kanssa. Oho, täällä on vähän lunta. Asemiin! Joo, mä menen tänne. Täällä ollaan lumimaassa. Mitä se aika näyttää, että mistä mut on tehty? Ovatko taistelijat asemissa? On! Kyllä ovat! Lataa! Varmista! Se on one shottia. Amiraali kuolee. Värikuulapelin ammuntavaihe käynnistyy! No niin, sit mennään. Sit mennään. Ja ei muuta kuin nautitaan kesästä. Tää on hyvä. Oi, mä näin Olli, mä näin Olli. Se on jännää. Mulla oli varmistin päällä. Taisi mennä alokkailla pupupöksy. Osuko? Perhana. Ei osu ihan puu takaisin ilmeisesti. Niin hae mulle korporaalin natsat. En minä näe tältä lasien läpi mitään. Tää on ihan huurussa nytte. Taakse poistu. Sen mä osaan. Ai! Oi, siellä kuuluu huutoa.
se oli vähän. Ei Veikka voi voittaa, se on päivän kaulu armeijalle. Missä sä oot, Veikka? Ai! Osuko? Asumaan! Sieltä! Ah, siinähän oli jo ihan hyvää tekemistä. Alokas te! Ammuitteko te minua? Kyllä, herra ylimestari. No sit se on näin. Alokas te! Paikalla. Älkää tulko kurkisteleen, tulee ärsyttävästi. Käskystä. Täällä on tämmönen laiva. Jos minä menen tuonne konehuoneeseen, niin sieltä pystyy sitten kellokoneen takaa niputtelemaan aika mukavasti. No niin, mennään taas. Käydä sitä pallia ensimmäisenä. Okei. Me lähdetään hakee kenraalia. Ei perhana, ei selkä kestä tällaista asentoa. Ampuma-asento polvelta. Vielä joku vähän koputtelee, ei mitään paniikkia. Tarja! Asuko? Ei, älä nössäile! Minä yritin tällä näyttää esimerkkiä. Mitä siellä kuuluu? Hirveä huuta. Ei sieltä kurkkas. Ui vitsi. Hyvä, sipisee, sipisee! Ei anneta hengähdystaukoja! Ei voi jäädä lumeen makaamaan! Alokas te! Apetus ote siitä! Apetus! Hei! No, miltä se tuntuu? Puoli vuotta kävi armeijaa, eikä kukaan ole kyllä opettanut hapetusta. Siinä lähti niin sanotusti pelle päiväunille. Hyvät herrat, meidän yhteinen matkamme alkaa tulla päätökseen. Kun minä tarjoan kättä, saatte kätellä. Kiitos, herra. Meillä on yksi kappale Primus-oppilaita tällä kurssilla. Hänelle haluaisin vielä ojentaa pienen palkinnon. Alokas Markkanen. Paikalla. Vastaanottakaa minun paketti. Kiitos. Mitäs on pukki tuon? Siellä on retkeilijän työkalu. Otsavalo. Ja hanskat. Voin sanoa, että noin kansi ottaa mukaan. Eihän mulla edes parta kasva. Se on hiuksille. No pitääkö se saman tien vetää sinne? No siitä niin. Onko nyt Veikka semmonen fiilis, että me Ollinkaan pystyttiin luomaan sulle selvä armeijakokemus? En mä tiedä. Come on, me käytettiin niinku hirveä määrä. Olli on kirjoittanut kirjan tästä sen hahmosta ja kaikkeen. Olen muuttunut mies. Kyllä mulla oli ainakin kivaa. Kiitos tästä. Mä oon valmiimpi kuin mitä oli aikaisemmin. Minkä sortin hiustyyliä halutaan? Onko taistelu ananas? Ihan kaikki vihannekset ja hedelmät käy. Mulla olisi semmonen hiustenleikkuu malli kuin nahkaluumu. Oho, kuuluu teräaseen ääniä. Joo, Olli on pulisonkin spesialisti. Se on siinä. Ei muuta kuin toivottakaa Veikalle onnea kommenteissa ja tämä video oli tässä. Hyvästi. Kiitos. Ja 360 no scope!